Ja luennon aiheena on perinnöllisyyslääketiede ja haploryhmät ja vähän veriryhmistäkin myös. Haploryhmät ja veriryhmät ei välttämättä suoraan korreloi toistensa kanssa, vaan veriryhmät määräytyvät eri perusteilla, eikä niillä ole suoraa yhteyttä haploryhmiin. Mutta jonkinlainen riippuvuus niillä kyllä on, mutta en lähde tässä sitä laajemmin selittämään, sillä tarkoitus on käsitellä ensisijassa haploryhmiä, kuten IM253 ja sen tapaisia asioita. Haploryhmä IM253 on syntynyt mutaation seurauksena todennäköisesti Ranskan tai Englannin alueella, ja ajankohdasta emme sanomaan mitään. Ja tästä kehittyi sitten niin sanottu viikinkigeeni. Mainitsen nyt sen verran, että suomalaisia on useita eri haploryhmätyyppisiä, kuten R, N ja niin poispäin. En nyt tarkkaan niitä lukumääriä muista, mutta tätä I-tyyppiä esiintyy kaikkialla Suomessa, mutta varsinkin sitten enemmän Länsi-Suomessa, Etelä-Pohjanmaa, Satakunta-alueella. Ja varsinkin rannikkoalueella on enemmän tätä I-tyyppiä. No, mitä nämä haploryhmät sitten oikein tarkoittavat? Ne ovat tällaisia erilaisia ihmiskunnan vuosirenkaita, joilla voidaan seurata kansojen liikkeitä taaksepäin. Ja näitä sitten on aikojen kuluessa aina silloin tällöin tulee tämmöinen satunnainen mutaatio, ja silloin tulee uusi kirjaintyyppi tai sitten sen alatyyppi. Ja ihmisellä, jolla joku tietty haploryhmä on ja sen alatyyppi, niin hän kantaa sitä mukanaan sitten koko ikänsä. Ja siinä voi olla mukana myös aikaisempien mutaatioiden alatyyppejä. Useitakin, puhutaan distance, eli tasoja. Ja ihmiskunnan syntynytten, se oletetaan, että se on syntynyt itäisessä Keski-Afrikassa ja sitten se on lähtenyt sieltä liikkeelle Aasiaan päin ja sitten mennyt tuonne Mongolian suuntaan, Länsi-Kiinaan. Ja sitten yksi haara on lähtenyt sieltä jostain vaiheesta länteenpäin. Mutta tässäkin on tiettyjä ristiriitoja, että sieltä se pohjoinen haara myös lähtenyt länteenpäin ja tehnyt semmoisen pienen lenkin. Ja sitten tämä, miten Amerikkaa asutettiin, niin siinä on kaksi eri tämmöistä päätyyppiä. Toinen on tapahtunut maitse, siirtynyt tämä, sanotaan, aasialaistyyppinen väestö kävelyttä tämän yli tämän näin nykyisen
salmen, joka erottaa Aasian ja Amerikan. Ja maanjäristys myöhemmin katkaisi tämän maayhteyden. Sitten toinen väylä on ollut sitten tuolta Polynesian saarilta itäänpäin ja sitten tuonne Siileenpäin ja sinne ja sitten Amerikassa vähän sitten sekoittuneet keskenään, että Amerikka on asutettu useana eri aikakautena ja kyllä siellä on eurooppalaista perimää Amerikassa jo aikaisemmin kuin Kolumbus teki matkansa, että se on niin kuin virheellinen väite, kun historiassa sanotaan, että Kolumbus löysi Amerikan. No, kyllä se historian kirjoihin näin on kyllä kirjoitettu, mutta ei hän ehkä todellisuudessa ollut se ensimmäinen eurooppalainen, vaan viikingit kävivät muun muassa Nova Scotiassa ja Newfoundlandissa. Ja väitetään, että Etelä-Amerikassakin olisi ollut eurooppalaista perimää jo ennen Kolumbusta. Ja sitten menen tähän Australian asutushistoriaan. Se on syntynyt tämä alkuperäisasukkaat ovat sinne tulleet joskus kymmensiä tuhansia, sanotaan nyt 20 000 vuotta sitten ylittää ainakin. Ja heidän kulkureittinsä on ollut siis tuolta Malakan niemimaalta oletetaan tulleen. Ja sitten myöhemmin tämä valkoiset ihmiset tulivat sinne sitten 1600-1700-luvulla. Että kyllä tämä maapallo oli jo ennen asutettu, ennen valkoisen ihmisen tuloa. Ja tämä haploryhmätesti on ainoa semmoinen pätevä testi, mikä ilmoittaa henkilön tämän haploryhmän. Ja sillä voidaan sitten näitä verrata muihin kansoihin ja asukkaisiin tätä haploryhmää. Ja tällä tavalla sitten pystytään vähän jäljittämään, mistä suunnasta ihmiset ovat tulleet. Ja tähän asti aikaisemmin historian kirjat opettivat aina niin, että suomalaiset ovat Volkan mutkasta kotoisin. Se osittain pitää paikkansa, mutta suurin osa tänne tulijoista on kyllä tullut jostain muualta ja sekoittuneet sitten vähän keskenään. Suomen kieli kuuluu kantahuraalilaisiin kieliin, tai oikeastaan Ural-Altai-tyyppisiin kieliin. Ja sitten se haarautuu siellä sitten suomalais-ugrilaisiin kieliin. Ja nämä nyt on sekoitettu tähän asti, ennen kuin ei tiedetty tätä DNA:n merkitystä, niin sokeasti uskottiin sitä Volkan mutkan teoriaa. Se oli ainoa opinkappale, minkä sai sanoa, ja mitään kritiikkiä kukaan ei saanut esittää. Mutta professori Kalevi Viik on esittänyt ja kyseenalaistanut tämän Volkanmutka-teorian. Ja jos nyt vertaa esimerkiksi suomalaista ja unkarilaista, nämä on minun omia sanoja, enkä lainaa nyt ketään muuta henkilöä. Siis jos nyt vertaa suomalaisia ja unkarilaisia, niin meidän kielellinen läheisyys on kaukaisempi kuin ruotsin kielen ja venäjän kielen suhde. Ja ovat unkarilaiset, ne ovat noin tummempiakin ja ei siis
ainakaan ulkomuodoltaan ei muistuta suomalaisia. Ja samaa myös näiden, sanotaan nyt, kun tuolla Uralin toisella puolella elää näitä erilaisia suomalais-ukrilaisia kansoja, niin osa heistä on tyypiltään mongoleja, eli aasialaisperäisiä, mutta he puhuvat suomalais-ukrilaisia kieliä. Tässäkin tapahtunut semmoinen sekoittuminen. Ja saamelaiset on, se on, heidän kielensä on suomen sukuinen kieli, mutta heidän perimensä on aivan erityyppinen kuin suomalaisen niin kuin keskimäärin. Että heidän perimensä on lähempänä baskeja, jotka ovat tuolla Espanjan ja Ranskan välissä. Ja syy on se, että jääkauden jälkeen sieltä alkoi siirtyä väestöä pohjoisemmaksi, ensin Englantiin ja Skotlantiin ja sitten Norjan kautta sitten Pohjois-Eurooppaan ja Kuolaniemimaalle ja vähän joka suuntaan. Ja lappalaisiakin sitten on vielä kaksi tyyppiä, että osa näistä on, mitkä on tulleet ilmeisesti tuolta Nova ja Semjan Niemimaalta jäätä pitkin ja sitten sulautuneet tähän saamelaisväestöön, että osa on niin kuin siperialaisperäistä asutusta. Ja kun otin tämän haploryhmän esille, niin haploryhmä, sillä ei sinänsä niin suurta merkitystä ole, mutta se on mukava tietää, mikäänkin, niin, no, siis oma haploryhmä, siis en minä tiedä toista haploryhmää, mutta minä tiedän oman haploryhmän. Ja nyt mä menen siihen veriryhmään asiaan sen verran, että jos on henkilöllä käänteinen resurssitekijä, niin sillä on taipumus sairastua hermolyyttiseen tautiin lapsuudessa. Ja sille ei sitten mitään mahda, sitä voidaan sitten hoitaakin, kyllä ei se semmoinen sairaus ole, mutta se syntyy äidin raskausaikana tuottamista vasta-aineista ja siirtyy sitten lapselle se tämä näin, eli lapselle tulee se käänteinen resurssitekijä. En tiedä, mitä merkitystä sillä on sitten verenluovutuksella tällä käänteisellä tai plussalla olevalla resurssitekijällä. En siitä en tiedä asiasta, onko sillä merkitystä, mutta sen tiedän, että nämä kaikki veriryhmät eivät sovi keskenään, jos tehdään verensiirto. Ja sen verran nyt palaan vielä tähän haploryhmä ykköseen, niin näin on suurempi todennäköisyys, että heillä on veriryhmänsä A tai AB plussa tai jotain sinne päin, mutta tämä ei ole mikään täydellinen fakta. Mutta noin keskimäärin A-veriryhmää esiintyy enemmän I-tyypin haploryhmällä.